Moro kaikille! Tää on meidän kanava. Sikkiä Xemsku. Yhteinen kanava. Jipii. Jee. Hauskaa! Lussi. Ei siitä sen enempää. Tänään me pelataan Battle Royale Rankedia ja vain harmaat aseet haaste. Jee. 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 Mennään peliin. No niin, paina vaan ready. Paskat servut. No niin, pelkät harmaat aseet. Missä on hyvin harmaat aseet, tiedätkö? No mistä mun pitäis tietää? Minä tiedä. Kunhan ne vaan kysyy. Olisiko joku... Okei. No, vaikka... Oota. Vaikka... En mä... Siis no... First order base. Mun mielestä hyvältä kuulostaa paikka, jossa harmaita aseita, niin on... se on Loaded Rocks. Onko? Juu, keskitytään tähän väliin. Yleensä vetäisin sitä iso. Emskun povia ei välttämättä sitä näy niin paljon, kun hänen mikistä ääni kuuluu 2 kertaa. Ja sieltä 100 kuuluu vähän suhjana tulos. Joo, koska tää ei oo mun aito se tuppi. Kuulostaa vähän oudolla, mutta joo, niin mäkin. Toisella henkilöllä, jonka toinen PlayStation on... Hei, mä löysin, jos oot Paljon parempi. Miksi on pelkästään vihreät aseita? Possu harmaa. Mieli sinun. Toinen. liisesti. Osaaja. Ei, No keskitytään tähän välillä. mitään. Aivan hirveetä. Tohon tulee äijä. Hei, mulla on jo kaikki, mulla on... Ja toi äijä ei tohon seisoo. Aika paljon hyvää tavaraa. Mulla on AR ja pumppu. Tai no voiko tätä pumppu suunnilleen? Tai vielä Okei, sinne jäi toinen äijä. Joku juoksee tässä. Mä sain 2 äijää alas. Juoksee. Mä sain äijää. Mäkin sain. Nyt tää on vähän mukavempi. Ai niin, eihän täältä tietenkään tuu mitään. Onks sulla hyvää lukea? En mä tiedä. Ja saadaanko me jo varmaan saada tasas hiileä? Joo, totta kai. Mä en tiedä, onks nää hanskat huijaista, niin mä heitän ne pois. Hei. Jos nyt tekee damakea millään tavalla. Sen kun tietäis. No sen kun tietäis. Ei mulla mitään kärryä tästä uudesta. Siis tää on niinku luulis olevan todella helppoa löytää niinku harmaita aseita, mutta tää on niinku tarkemmin, että tää on erittäin vaikeeta. Siis silloin kun sä yrität löytää jotain hyviä, esim. Sinisiä tai liiloja tai mitä onkaan, niin ei ikinä saa niitä. Sitten jos etit jotain tällaista haastetta, niin okei, mä en enää jaksa oikeesti. Eihän niitä Ja koskaan silloin... löydy. Ei löydy koskaan. Ei löydy. Mä haluaisin niinku haulikon, sit mulla olisi niinku perfect. Mulla on haulikko. Mut tässä on pistooli, jos haluat. Mullakin on pistooli. Tän on SMG. Mikä tää on? En mä tiedä, mä nyt otan tätä jonkun, mikä tää on, Spire Rifle. Vaikka mä en nyt ihan oo varma, että onks tää niinku fiksu pitää tätä, mutta no... Hei, taas tuo, jos haluat. Mulla on jo. Anna, mä otin vaan paremmin. Tuli asfaltille sille harmaan. Joo, mäkin näin sen, mut mä haluan testata. Mä haluan tällä kertaa pitää tää Spire Rifle, mä haluan testata tätä. Tää on vähän uusi ase mulla vielä. Tää on Squishy. Onko sä koskaan nähnyt sitä? Tai ton nimi on oikeastaan Bob. Bob, joo. Harmaa ei. Ei todellakaan harmaa. Mä katon mikä tää oli. Joo, tää oli tää hyvä. Tuossa on toinen Bob. Se on vaan toi eri äijä. Mikä Superman Bob. En tässä nyt tietenkään tuu mitään harmaata. Miksi nyt tuli? Mähän tuohan voi ottaa, koska tuo ei periaatteessa... Tuo... Ne buunit lasketaan niinku, et niitä... Mitä shockwaveit? Täällä on äijä. Vai mitä shockwaveit saattaa mun mielestä? Saa ja buuneja myös. Täällä on äijä!
Kyllä sille. Joo, mutta tää äijä lähtee aika nopeesti livohkaa. Moi, jäi. Älä anna sen lähteä. Okei, löytyi vihdoinkin haulikko. Tai tämä, mikä onkaan. Jee. Vielä ihan kauhea sellainen, ei. Suuri Frogset on kauhean hyvä ollut vielä toistaiseksi. Ei löydy yhtäkään asetta, jee. Mä haluan tän Outlaw Shotgunin Ois ihan kiva. Jee. Tilatkaa kanava. Nyt heti. Tykätkää videosta. Ei Ja, pakollista. En mä tiedä. Kanavan tilaaminen on ilmasta. Lopettakaa se kettuilu siellä kommenteissa. Meillä on 0 kommenttia. Ja 0 Niin videoa myös. Vielä. Vielä. No, jos Tää on joku eka. katsoo tätä, niin ei enää silloin vielä. Tai siis, no, mitä ei oo tehty. En mä tiedä. Mikä shottani sulla? Mulla. Outlaw. Shotgun. Ei, mä otan mun itse mä en tiedä niinku... Mäkin saan sen Outlaw shotgun. Tai ehkä parempi kuin Outlaw, mutta niinku... No niin tulee. Tää mennä alueelle. Mä en tiedä tästä pelistä yhtään mitään. En kyllä mäkään. Muuta, että... Mä en tiedä mikä season tää on. Eiks tää oo 3? Emotional damage! No sitten Mikä tää? siinä tietenkin okei ihan sama. Ei tuottu koskaan mitään hyvää harmaa. Onks tää lautoja lähellä? Mitä vois käyttää? Kun tää virta vetää tuonne toiseen suuntaan, tää on niin hitsi hidas. Okei. Okei. Käydään kattoo, josko porukka. Tuolla on porukkaa, joku just nostettiin tuolla. Missä? Sivuutattiin täällä. Tuossa täällä päin. Tässä Foxy Floorgateillä. On, se on. Eikö sä kuullut sitä? Kyllä mä sen kuulin, mutta niinku en mä... Se on siinä alhaalla. Se ei oo siellä ylhäällä, kun siinä alhaalla. Ei, tuolla äijä. Se on ihan ykönen. Hyvä ainia silleen. Mulla on hirveä aimi. Mitä? Poke. No niin, vitsi auto jonne. Älkää kommentoissa kannalla. Niin mulla on mä tiedän. On täällä ylhäällä. Missä sä oot? Mä oon menossa tänne. Mä en tiedäkään tiedä. Myös vaikka tonne saarelle. Tai mikä toi onkaan. Oh my god, monta kertaa tuon boksiin pitää hakata, et se niinku... Menee rikki. Missä mä oon? Niinku mitä mä duunaan? Mä olin jotenkin tosi hyvä idea lähteä umpikujaan. Älä kuole sinne. Tänne saarelle. Mulla menee hetki vielä. Nyt tuu tänne, mä faittaan jo. Joku täällä on 2 ohoa. Joo. Jos sä kuolet, niin me ollaan molemmat kuoltu. Voi Ei sit todellakaan. Joo, miten mä... Juu, No, mä oonkin vähän huono pelata vitsi, ne näki mut vielä kaiken. Oho, tässä on äijä. No niin, ja tulee vielä porukkaa peräänkin. Joo, kiva homma. Älä sano oikein. Ei! No way! Otetaan toinen vielä tähän väliin. Joo. Tää oli hauska.
Ihan. Tarvitaan vaan lisää harmaita aseita vaan. Varmaan Ja joku parempia. bronssi 1 ehkä. Mä oon bronssi 2, mitä? Mäkin oon bronssi 2. Let's go, me ollaan bronssipelaaja. Niin me kyllä ollaan. Me ollaan se tasoisia. Tiedätkö Mitä muuta mä vihaan? No. Pain. Ei mä en enää voi olla tässä partissa kohta. Videon kohokohta. Tää on video kohan vasta. Ei, lisää musiikki. Ei sitten. Nyt ei kyllä todellakaan mennä Full Frogsia. Mä en ota niinku yli yhtäkään asetta sieltä. Niin ole hiljaa, me mennään sinne. No ei kyllä. Tai Ei Shiny kyllä. Shaft. Tai mikä toi onkaan. Mä menen sitten tonne Shining Spaniin. Shiny Span, mikä? Ihan sama mennään tonne vitsi Shifty Shaftiin. Ei se oo Shifty Shaft. No, Se on Shiny Shaft. nobody cares. Paitsi mä. Nobody cares. Paitsi mä. You don't care, okay? Okei. Tiesitkö, että mä oon kuollut täällä monesti, kun mä oon pelannut Rankedia? Joo. Mä en oo pelannut vielä tänä seasonilla ollenkaan Rankedia. Mä pelasin ihan seasonin alussa vähän aikaa. Eihän täällä sit yli oo ketään. Tää oli nyt niinku ihan pas. Tää oli ihan 5/5 paikka. Tai on. Tänä se ei huutaa tappoi. Ui, se on Legechest. Oho, Mutta ei voi tulla mitään hyödyä. kukaan ei nähnyt tota kun mä pikkasin jutun tosta. Niin, että mitä tekit? Ehkä saatoin vahingossa pikata ja pick up. Ottaa maasta. Okei, hyvä. Yhden epikaseen. Sellaista ei saa tehdä. Miksi mä vedin nois lurpal... No. Siis joku siellä kommenteissa alkaa vaan valittamaan, että Ne. Sä otit sen viilan aseen, vaikka ei olisi saanut. ja vaan valittaa, että me oltais mukaan kusetettu tää jotenkin, että me vaan aina laitetaan ne piiloon sillä välin kun tää on leikattu levit. En mä tiedä mitä me jättää, mä vaan jättää jotain. Niin, jatketaan tätä videota. Ei, näin pysty. Ei, en todellakaan. Sentinel Pump Shotgun. Mä vaan odotin tässä niin kauan. Ei Sentinel niin ihmeellinen. On. Se on ihmeellinen. Ta-ta-ta-taudau! Ta-ta-ta-taudau! Ta-ta-taudau! Ta-ta-ta-taudau! Hyi että. Joku on tässä. Vai onko se botti? Ai. En tiedä, tää on ihminen. Ihminen, joka ei enää hengitä. Mä sain siltä shotguni. Mikä siinä oli AI? No ei se oikeesti, se oli joku botti. Nyt ampuu joku... Mikä se? Se taitaa olla se tiimiläinen varmaan. Joo, tää oli ihan peruna. Niinku aivan keila. Aivan keila oli. Mikä ihme Mystfall? Mä testaan tätä. Joo, mä en oo mikään lintu. I'm a bird. Mä en halua olla lintu. Ei päänyt sinne katolle tai enemmänkin sprinttaa. Ei missä mun on. Ta-ta-ta-ta-da. Oho.
Onko se olitkin sinä? Ei mitään. Jatketaan. Ontas mä mun tadadadauda. Missä mun tadadadauda? Missä mun tossa? Go! Yeah. Mulle hyvää luuttia tuolta Shiny Shaftista. Ei. Eli Se oli hirveämpi kuin Blooded Frogs. Siihen vaaditaan aika paljon. se on totta. Vois muuta oikeesti hankkia raksaa. Unohtan koko. Pölli mun puut. En mä enää tuota puuta. Se on köyhiä. Okei, hyvä. Miksi se... Niinpä nyt tänäkään käyttää puuta tähän asiaan. Kuka käyttää puuta? Mä kyllä käytän puuta. Silti. Kuka käyttää puuta? Emsku. Tässä on joku. Onko se botti? Kräkki? No on ihan niinku. Oho, jäi 360, wow. Mä rakennan kunnon talon. Osuu siihen toiseen jonkin verran. Sekin on kyllä ihan perunan Tää näköinen. tekee täällä. Keitä nää on? Keitä nää luulee, että nää on? Ei, mä en pysty enää. Käris! Ok. Mä lähden auton vetää. Moi moi. Ei ota mut kyytiin. Kyyti. Mikä auto tää on? Nyt tänne laittaa. Haluatko nähdä yhden hienon jutun? Woo! Kato tää. Me lennetään. Jee! Oho. Eikä Mitä tapahdu tosta? yhtään. No joo, ulos autosta. Joo, tässä on uusi auto. Tähän voidaan mennä. Hyi että mikä näköinen tää on. Älä valita. Joku Lamborghini vaihtuu tämmöseks. Niinku Tässä on joku. Oho. Tuossa tuollakin on joku. Ko? Okei, missä toinen äijä oli? Missä toinen äijä oli? Jossain siellä... mikä se? Jäi, siellä on vieläkin yksi äijä. No, onks se tuolla ylhäällä? Onko se tuossa? No sokee vai mitä? I don't know. Oho, no menkää nyt siihen. Mä oon lintu sittenkin. I'm a bird. No harmaa tässä on kyllä ihan... Mitä tapahtui? Mä olin lintu ja sit se vaan katos. Oliks täällä mitään niinku... Ei. Ei siellä mitään. Niin hyvä. Ei nyt ei kyllä niinku ihan... Kuinka huono mä oon oikeesti, bro? Mä sain yhden. Kuinka huono mä oon? Ei teekki kuoli tässä. Mä tajun mistä näet on. Ei näytä hyvälle. Ei näytä hyvälle. Mä en osaa pelata. Olen ihminen, joka ei osaa buildaa. Amma in here. Kumpa nyt, jos nyt ois sentinel, mä voitin sitä aivan helposti. Nyt tänne sä pääset. Mä oon sun yläpuolella. Mä oon sun yläpuolella.
Mä en ikinä kuole näille jätkille näille noboille oikeesti. Mä oon revattavissa vielä. Mä revaan sut koskaan, mä vaan haluun revata sut. Heitä mene med mistä mä tiedän. Loo. Mä heitän meidän med mistä. Vittu miet. Oho, nyt me kyllä näköö vähän tätä. Mä vedän toi isompotu. No. Hyvät tavarat. Tai silleen harmaaksi aseiksi. Tai mä haluaisin paremman shotgunin. Juu, mulla on harmaa outlaa. Mennään meidän hyvään autoon. Mitä hittoa? Tää valitti, että tää on liian kuuma. Tää pleikkari. Tää kone valitti. Laitan sitä matsin jälkeenkin. Joo, nyt se vetää punasta jo. Näyttää punaista valoa ja kaikkea. Tää varmaan räjähtää kohta. Pitäisikö sun vaan vetättää ite toi välkyttää punasta ja kaikkea? Ok, mä klutsaan tän meille, bro. Avaa se kone! Kone irti! Päästä peto irti! Ehkä tää pitää oikeesti laittaa. Sä voit klutsata tän meille. Aivan, mä klutsaan. Tässä on mun kaikki tavarat. Ok, mä klutsaan tän meille. Bet. Winfire on parempi. Puri. Itseasiassa. Nähdään kohta. Joo. Moikka Ensko. Moikka. Tilatkaa meidän kanava, moi moi. No niin, täällä on peruna pelaamassa taas jälleen kerran. W Pleikka 5. W. Tarvii vähän noin. Kolmetoista jää vielä! Näyttää hei tosi hyvälle. Mistä on äijii? Oi. Tosi. Mähän en muuten tonnemme. Vielä. Ei kun itse asiassa mentiin. Tuli hirveä houkutus yhtäkkiä. Peruna. Toi ei ollutkaan oikein. Hitaasti, mutta varmasti. Näin sitten. Jos kaikki äijät on tuolla. Poika tuuppa tänne, niin sä saat turpaan isäsaukolta. Mä jaksan lähteä rakentamaan. Sellainen ukkonen. En tiedä kuuluuko tähän kameraan, mutta... Oho! Ehkä mä selvii. Se on selvisi helposti.
tuntuu ikävältä, mutta oman hölmön takia pitää vetää meidän. Te saatte turpaa joka ikinen siellä. Kattokaas tää. Tää on yllätyshyökkäys. Siitä. Pitää lock in. Okei, no tää on kyllä nyt ihan niinku, tää on ihan niinku karseen näköinen. Ei siitä sen enempää. Kukaan ei näe tota. Ennes mä. Vitsi mitä namuja täällä on. Mä en jaksa katsoa mitä hyviä täällä olisi ollut. No nee. Tässä vai. Jotenkin. Mitäköhän tässä tekis? Tää. Ripemsku. Okei. En mä kyllä tätä voi enää voittaa, kun noin yksi duo painaa mua selkää tuolla. Ne ei se oo aina. Tuleeko se yksikään tuolta? Mitä tää äijä vetää jotain edit-korsea tässä? Mikähän mun pitäis selvitä? Okei. Ja mulla on niinku no chance tässä enää. Juoksen jo alueelle. Joo. Tää mä nyt tässä syrjitään enää. Joo, niin kyllä. Kultainen legendarinen. No. No, oltiin sikkeäksi ensi video. Ei oliskaan vielä moro, vaan. No melkein silveri. Nyt se olisi moro. Tilatkaa kanavaa!